hetkellä samalla paikalla. Jesse mennyt just saamaan, että totta kai minkä suunnitelma ja melkein johtuva. Tarkoittaa sitä, että sinne on Jero Koskilan Mikki ja Jesse Ylipäläisen tienneet tuonne rotan varteen. Ja edelleenkin tullaan siellä sitten Jesse Männistön johtajassa. Jesse Männistön vetää siellä takana niiden tasivuoron jäänyt välillä. Siellä spinnaa sitten Jonni Baksi ja tuonne rotan varteen on kumminkin oli neljä, niin siinä laittaa spinni tulee pääsee Jonni Baksi jatkamaan. Ja Bleven spinnar för Jonni Baksi on myös toinen vaara. Ja se toinen joo. Jääneet tuon rataan varten ja seisomaan ryhmä jonkinlaista. Ja näin tullaan sitten Jesse Männistö johtaa. Jesse Männistö lepää edelleen Jani Välimäki kakkosena. Jesse Männistö komentaa Pia Seegrave yhdys vasen. Jesse Männistö kyllä voittamaan ja nuorti kokoisen ja voi